Tal, tjuchun Sofia Karyophilis daita duis, men nammal äter törke. Son le derappan vägi, nu asehadjan att gör mästa gacht, lovosta pihtat. Suusle lämmas jutta, tälle ku kukti tuo kautsem logas alki koihka koat noraga, ja moh talkkaada riuta tuusal vaihkuuhan min chaappa lunttu. Tiile puuris pohtin teihka tavvi norkka taitemusei, oi nii taitetuit, tegodan, oudal, nyukkumaanu njäljem loga päivin.